Jäähyväis ryhmään sitten, ei muuta kuin sinne niin. Ei todellakaan ryhmän puolesta, vaan ihan jonkun kaluston puolesta, niin kuin kerroit. Näin on tämä vasemman puolen kalusto. Jani Lindvall, kuten monesti mainittu jo, ajaa siis viimeistä kisaa Ford Escort mukana 12 vuotta. Ja nyt jää sitten tämä kausi viimeiseksi. Ja mikä on se tapa, millä Lindvall ja Escort hyvästit heittävät? Onko se voitto vai onko se runner-up? Mutta joka tapauksessa, kun haaste on kova, vieressä on Jani Lindqvist tällä 2002 Turbo Bemarillaan. 83 ja Lindvall tykittänyt. Lindqvist, onko tänään tullut 89 ja parempia aikoja hänelle? Ei, 86 ainakin on vedetty tällä Kyllä vaan. Eli niukko finaali varmasti luvassa. Onko Lindqvist siellä edellä Bemarilla? Kyllä on